No niin, kauden ensimmäinen ottelu ja kauden ensimmäinen Pirkanmaan derby saatu Nokialla Harjuniityn liikuntahallissa päätökseen. Ottelu päättyi BC Nokian voittoon lukemiin 83-63. Ja haastattelussa meillä ensimmäisenä Antero Lehto. Ja nyt Pyrinnön paidassa. Millä tuntui paluu Nokialle? No totta kai, siis jännät fiilikset tietenkin heti tulla tänne pelaamaan paikallisottelua kauden alussa. Mä en ole ikänä tällä oli mullekin niin kuin uusi kokemus, että kausi aloitetaan tällä tavalla ja vielä täällä Harjuniitty Square Gardenissa vai miskä tää nyt on sitten nimetty, mutta oikein mukavan oloinen tapahtuma kaikin puolin ja yleisö oli sali täynnä yleisöä ja ihan kiva, mutta valitettavasti me ei oltu tänään se voittava osapuoli, niin totta kai tässä harmilliset fiilikset. No miltä tämä Harjuniityn liutahalli näytti verrattuna tuohon edelliseen Nokian palloluhalliin? No kyllä tämä näytti niinku tosi hyvältä, ihan 10++, jos näin voi sanoa, verrattuna Nokian palloluhalliin. Sitä tässä ihmettelen jälkeenpäin, että aika monta vuotta siellä vedettiin kuitenkin, että vaikka se aika voissa kunnossa oli, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Jos pelistä, niin mitä parannettavaa tänään jäi? Mitä täytyy ensi peliin laittaa kondikseen? No parannettavaa jäi se, että meidän hyökkäyksen semmoinen semmoinen hyökkäyksen flow on saatava paremmaksi, varsinkin silloin, kun vastustaja ottaa meiltä jotain asioita pois. Se on ihan selkeä juttu. Nokia onnistui siinä varsinkin ensimmäisellä puolella tosi hyvin, että me ei päästy siihen meidän omaan peliin oikeastaan niin kuin missään kiinni. Ja paljon me tehtiin puoliaikaan pinnoja, joku vajaa 25, niin se on nyt tietenkin yksi merkki jo siitä, että siellä ei kaikki ole mennyt ihan hyvin. Että me jouduttiin niin kuin tosi paljon tekemään tänään niin kuin hommia sen eteen, että me saatiin koreja. Mutta sitten taas me vähän niin kuin lähdettiin myös oikoon siinä meidän hyökkäämisessä, että me ei niin kuin maltettu toteuttaa sitä meidän hommaa, kun kaveri on vähän ottamassa helppoa syöttöä pois ja näin, mutta meillä on nuori joukkue kuitenkin, täytyy muistaa, kausi on tosiaan vasta nuori, tämä oli vasta ensimmäinen peli, kenenkään kausi ei ole tosiaan tähän niin kuin kaatunut ensimmäiseen matsiin, se on ihan selvää, että me tarvitaan harjoittelua ja niin kuin jokainen joukkue tässä vaiheessa kautta, ja sitä kautta me opitaan, ja seuraava peli tulee taas perjantaina, niin silloin täytyy olla valmiina. Jes, kiitos ja tsemppi jatkoa. Kiitos paljon. No niin, ja seuraavaksi täällä päävalmentaja Miikka Sopanen. Tosiaan, niin kuin Antero sanoi, niin jäi jonkin verran parannettava. Miten sä ite näit tämän pelin? Joo, Nokia sai meidät pois raiteilta hyökkäyspelissä. Ja lähinnä sen takia, että Nokia puolusti tosi hyvää ja kovaa, eikä antanut meidän juosta niitä asioita, mitä me halutaan, niin vapaasti. Ja sitten tänään meille ei riittänyt vielä osaaminen ja yhteispeli siihen, että mitä niissä tilanteissa miten pitää reagoida. Ja siinähän meidän pitää tietysti parantaa. Mutta tämä on ensimmäinen askel. Me kuitenkin puolustettiin ihan kivasti tänään. Et jos lasketaan, jätetään ne korit pois, mitkä meidän hyökkäyksen menetyksestä aiheutui tyhjällä kentällä donkit, niin ei Nokialla korin tekeminen helppoa ollut. Et ei tämä ollut sillä tavalla niin kuin semmoinen tahdoton tai haluton meidän esitys. Ne vaan ei pärjätty siellä hyökkäyspäässä. Mutta työhaalarit jalkaan ja ensi perjantaina paremmalla meiningillä. Jes, kiitos kommentista. Kiitos. Seuraavaksi haastattelussa kotijoukkueelta joukkueen kapteeni Niko Mattila. Niko, ensinnäkin onnittelut voitosta. Kiitos. Siinä kauden ensimmäinen Pirkanmaan derby ja mukava voitto siitä. Miten itse näit pelin? Joo, hyvä pelin tulo meiltä ja kokonaisuudessa pakko sinne nyt on 20 pinnalla, kun voitit ja 63 pidät kaverin, niin onhan sinä oltava tyytyväinen sinänsä, mutta kyllä meillä on tosiaan paljon hommaakin vielä, että paljon hölmöjä menetyksiä henkilökohtaisesti varsinkin ja muutenkin vähän semmoista, sit kun väsähtää, niin sit pitää saada se pakka kasaan ja et on meillä tossa, onneksi on pitkä kausi ja eka koitos on takana, niin sinänsä ihan tyytyväinen. No jääkö jotain parannettavaa nyt erityisesti seuraavaa ottelua? No kyllä oman pään levypallot ainakin, että Karhu lauantaina varmasti tulee kovaa hyökkäysrepari ja sitten pallosta. En tiedä monta menetystä meillä loppujen lopuksi oli, mutta sanoisin, että liikaa. Että kyllä se oman pään levypallot ja pallosta huolehtiminen, niin ne on ne kaksi isoa juttua. Jes. Kiitos paljon ja tsemppi jatkoa. Hyvä, kiitos. Ja viimeisenä haastattelussa BC Nokian päävalmentaja Greg Gibson. Greg, congrats for the win. Thanks, Tino. So the first rivalry game of the year. Any thoughts about the game and what were the reasons that we managed to get the win tonight? Well, I thought we played hard tonight. I told the guys before the game, I
talked with Alexi a lot about the last few days. I had a feeling, you know, it wasn't going to be the cleanest game, like in the sense that lots of turnovers. Still plenty to work on, but I told the guys we're going to make mistakes and to just play hard. And by playing really, really hard and being aggressive on defense, good things will happen. And that's kind of what happened tonight. We weren't really taking good care of the basketball on offense. We made some rotation mistakes on defense, but overall I thought we played pretty hard. Great atmosphere here tonight in Harianitu, first game of the season, especially against the rivals, so hope that will continue as well. So the first game here in Harianitu, how was it? Was it any different to play here if you compare to old Nokian Pallonhalli? Well, of course, a lot of fresh air here at Harianitu, but the city, Kari Mäkilä has done just a wonderful job all summer. It wasn't an easy project bringing an arena, putting an arena together, but it's just really a wonderful place to practice and a wonderful place to play, as I thought tonight was a good example of that. So hopefully we'll continue to have a good turnout. Again, want to challenge all the fans. We're going to go as hard as we can every day, but we need your support too. Yeah. Thanks. Thank you.